näin. Eli tämä kokous kutsuttiin pikaisesti koolle, koska ajat on erikoisia ja on monimutkaisia ja poikkeuksellisia. Ja tuossa sitten tehtiin pieniä esityksiä Skillsin suuntaan ja saatiin jo hyviä päätöksiä aikaan, mutta sitten huomattiin, että me ei voidakaan toimia. Eli meillä oli semmoinen idea, että meillä on 16 semifinaalistia tällä hetkellä paikan päällä, joka tarkoittaa, että me saadaan 6 finalistia kisoihin. Ja me jotenkin, minä ainakin itse laskin väärin, että meillä on 6 koulutuksen järjestäjää ja esitettiin tässä meidän lajiohjausryhmässä, että jätetään semifinaalit niin sanotusti välistä ja jokainen koulutuksen järjestäjä 6 lähettää 1 finalistin Ouluun, joka tarkoittaa, että semifinaalijärjestelyä ja siinä on negatiivisia asioita, on positiivisia asioita. Tämmöinen päätös tehtiin, mutta jossakin vaiheessa huomattiin, että meillähän on 7 koulutuksen järjestäjää täällä eikä 6, jolloin se ei onnistukaan. Eli semifinaaliin ilmoittautuneen perusteella finaaliin pääsee vain 6 eikä 7. Tämmöistä jo mietittiin ja sitten lähdettiin miettimään, että nyt ollaankin tässä lähtöruudussa, että ollaanko menossa siihen vanhaan uuteen tapaan järjestää semifinaalit jokainen omalla paikkakunnalla vai löydetäänkö tässä semmoinen ratkaisu, että Skillsille sopii semmoinen asia, kun rahaa kelpaa, että jos me saataisiin 5 ilmoittautunutta lisää, niin se tarkoittaa, että jokainen koulutuksen järjestäjä voisi lähettää suoraan finaalin omaan opiskelemaan, minkä sinne haluaa lähettää. Tästä voitaisiin keskustella. Olkaapa hyvä. No meillä kun ei ole kuin 1 kilpailija nyt ilmoitettuna, niin tietysti se käy, että se on siellä in. Ari tässä. Kiitos Ismo pohjustuksesta. Minusta olisi tosi hienoa, jos me saataisiin 7 finalistia sinne Ouluun, koska silloin kaikilta siis pitkään aikaan ei ole näin monta oppilaitosta ollut mukana. Niin olisi tosi kiva, että sinne saataisiin niin kuin koko porukka kasaan. Mehän ei tiedetä oikeasti, minkälainen se finaali sitten loppujen lopuksi on, että tehdäänkö se yleisön kanssa vai ilman vai miten se on, mutta saataisiin tämä porukka kasaan ja en tiedä, onko miten iso työ saada lisää 5 semifinalistia kaiken kaikkiaan. Multa on 3, mutta tarvittaessa kyllä me nyt tuosta yhden nuoren saan ainakin listoille, jos en mitään muuta. Että voitaisiin Joensuussa vaikka 4 kesken järjestää sitten se semifinaali. Kyllä mä koen, että Liviasta olisi mahdollisuus saada niin 1 lisää siihen, niin sitten, joista sitten toinen tulee. Että on kikkailua, mutta mahdollista. Saskusta täällä Ilpo, uskoisin, että meiltä 1 kilpailija saadaan kyllä mukaan, jos on tarvetta. Sanna Sakkyn puolesta, niin kyllä minä näissä 2 pitäytyisin vielä kovin, että tietääkö kukaan mikä on Susannan tilanne? Susannan tilannetta en tiedä, kun tästä ohjausryhmän kesken tätä lähdetty silloin ideoimaan. Taustallahan tässä on nimenomaan tämä korona aiheuttama poikkeusjärjestely. Voin sanoa, että viime vuonna olleena Jyväskylän lajipäällikkönä niin tehtiin hirveästi töitä ja kaikki vettiin vessanpöntöstä alas ja syy oli ihan viisas ja järkevä, näin se pitikin mennä.
Mutta kun näyttää, että tämä toinen vuosikin, niin ei hirveästi tule poikkeamaan, että itsellä vaan tuli, että on se niin aika työlään kautta lähteä, voi olla, että kisat vielä peruutaankin, ja jos ne ei peruuta, niin ehkä me Viheralalla, me uskon, että me ollaan luotu semmoinen ympäristö, meillä on Kempeleessä se kilpailu, että se kestää korona-ajan järjestelyt, kun meillä on ulkoalueella täysin erillään muista. Eli periaatteessa lähdetty suunnittelemaan, hän voi luvata mitään, mutta mahdollisuudet on hyvät, että me saadaan kisaa vietyä läpi. Jos ei sitten tule jotakin muuta yllättävää, että ollaan ainakin mietitty sitä suunnittelussa. Ja sitten kun pähkäiltiin tätä 6 kilpailijan sääntöä, niin se jotenkin alkoi niin tuntua itsestä tässä elämäntilanteessa koronaa peilaten ja lajia, että nyt me ehkä tarvittaisiin yhteisöllisyyttä ja sitä yhdessä tekemistä ja voimaa tähän lajiin, että ensi vuosi, kun korona laantuu, niin palatkoon ruotuun tai otetaan oppia tästä tai en tiedä miten, mutta jos me pystytään järjestämään semifinaalit yhdessä paikkaan, se on eri tilanne, mutta nyt tässä on niin aika paljon haasteita, kilpailutehtävät on vähän erilaisia, ei kuitenkaan pystytä samalla tavalla karsimaan sitä porukkaa, niin kuin joskus semifinaalissa, missä on samalla paikkakunnalla kilpailee samaan aikaan muita, jossa tehtävät ovat vähän laajempia ja isompia, että nyt on hyvin suppeat tehtävät, osittain tehdään paperilla ja sitten mitataan keskenään, lähdetään toisille viestejä ja sitten tulee, niin ei tämä siltikään ehkä erotu se, jos parasta haetaan. Että lajin ja yhteiskunnallisen tilanteen ja yhteisöllisyyden kannalta olisi hyvä, mutta me saadaan tämä järjestettyä, että me joka koulutuksen järjestäjä lähettää yhden finaaliin yhden kilpailijan, mutta me tarvitaan 5 nimeä, joista maksetaan maksu. Niin kuin Jukka sanoi kikkailemalla, niin se tarkoittaa juuri sitä. Ja nyt me ollaan osalta ilmoitettu 4 ja minä en viittisi enempää enää laittaa nimiä. Ja Omnia ilmoitti, että se ei ilmoita hänkään enempää, Sanna ilmoitti enempää, että nyt tarvittaisiin te 4 lupasitte jo sinne 3, mutta me tarvittaisiin 5 nimenä ja tietenkin ne pääsisi semifinaalissa harjoittelemaan omassa oppilaitoksessa kilpailutyötäkin. Se on jos me saadaan ne 5 nimeä, niin sitten me voidaan mennä sillä, että meillä on 7 finaalissa, 7 koulutuksen järjestäjää, kaikki ok, mutta jos me ei saada 5 nimeä, niin sitten me lähdetään rakentamaan semifinaalitapahtumaa, joka on yhtä aikaa jokaisella paikkakunnalla, jokainen järjestää sen itse. Nyt Ismo katoo sitten jonnekin. Joo, painoin mikin kiinni. En sanonut vaan loppuun mitään, mutta tämä oli minun pohjustus, tässä jatkopohjustus, että meillä 3 on tullut, mutta meillä 2 nimeä huutaa vielä. Että te voitte tässä jatkaa, ottaa vain puheenvuoroja ihan vapaasti ja ajatella, että jos on mahdollista, että jos osalla nyt on jo 4 siellä järjestäjä, että jos jollakin muullakin olisi vaikka 3 tai vähintään se 2, että mistä se muodostuu, että sitten se maksukin tulisi vähän tasaisemmin, että jos osa maksaa jo 4 ja saa 1 kilpailijan finaaliin, niin voisiko se joku muukin ajatella samalla tavalla, että maksetaan 4 ja 1 lähtee finaaliin, koska Arihan osaa varmaan sanoa, miten nämä maksut menee. Millä tavalla maksut menee? Siis pitää nyt ajatella, että jos se 250, Tuomas varmaan korjaa, jos mä muistan väärin, niin 250, se on ilmoittautumismaksu, josta tulee 100 takaisin. Ja se tarkoittaa siis käytännössä 150 euron kustannusta siitä nimestä. Ja se on aika pieni kustannus siitä, jos me ajatellaan, että meidän pitää luoda yhtenäinen sissisysteemi. No joka tapauksessa sitähän varmaan pitää arviointiin luoda, mutta se, että se luodaan viikolle 5, joka on tosi tiukka. Sitten pitää ajatella se, että sississä yhden arviointikohdan pistemäärä ei saa varmaan ylittää paljon yli 1 pistettä, joka tarkoittaa, että siihen työhön pitää saada vähintään 100 arviointipointtia. Siis, ja se on varmaan
Miikkahan se joutuu sitten tekemään, niin Miikalle melkoinen työ vääntää niin, että se saadaan viikolla 5 arvioitu joka paikassa, jos me ei saada sitä 7 kilpailijaa sinne. Eli 21 semifinalistia. No, mä tuossa vähän tuun väliin, eli ensinnäkin se, mun mielestä se on 240 per opiskelija. Okay. Se maksu, josta 100 tulee takaisin. Mutta se arviointi, meidän ei tarvitse miettiä sitä arviointia, että se on niin kuin iso työ. Toki joo vie aikaa, mutta se ei ole tässä se iso asia, vaan se iso asia on se, että halutaanko mä itse olen sitä mieltä, että me haluttaisiin, se olisi aivan huikeeta, että meillä olisi 7 koulutuksen järjestäjää finaalissa. Mä itse näen sen niin kuin todella paljon tärkeämpänä. Joka tapauksessa tehdään se arviointirakenne siis kilpailutehtävään, että se ei ole ongelma. Ja sitä todennäköisesti pidetään maksimipisterajaa siis taulukkoon 5. Eli ei ole niin kuin mikään paha rasti niin kuin tehdä se arviointikaan. Mutta jos mä en muista, kuinka monta opiskelijaa oli keneltäkin nyt tässä siis ilmoitettu. Ketkä kaikki, siis kenellä oli kuinka paljon? Ismolla oli 4. Oliko, siis Ismolla oli 4. Minä jaan tämän semifinalistit täältä. Me nähdään hyvin äkkiä tämä kirjaudus sisään, kun on liian kauan ollut täältä ulkona, niin kohta me nähdään täältä niin tämä meidän laji. Tässä se olikin jo, meni jo. Tässä nyt aletaan hintalapuista per kilpailupaikka, niin pitäisi olla silleen siinäkin tasapuolisia, että jos näin mennään. Eli täällä on, että jos toinen maksaa 4 ja pääsee 1 ja toinen 1 ja maksaa 1. Eli täällä nyt on, jos miettii, niin Almanilta on Susannalta 2, Osaolta 4, Omnialta 3, Livialta 1, Riverilta 3, Vammalasta 1, Savosta 2. Jos me kaikki vedetään 4, niin silloinhan me voidaan arpoa, että kuka on se 8. kilpailija. koska me ollaan 28 semifinalistia ja 8 finalistia. Mutta jos me päätetään niin, että me tosiaan ei kannata mennä ylikään siinä, että tuntuu, että se oli tälle skills oli tosi positiivisella vielellä. Siellä oli Tapio Kattainen ja sitten Hörkkö ja sitten Kamppa. Oli sitä mieltä, että tämä on hyvä ratkaisu tässä vaiheessa, mutta ne oli sitä mieltä, että nyt kun meillä on 16, niin meidän pitäisi saada 5 kilpailijaa lisää, jotta me voidaan näin tehdä. Jos me se saadaan, niin se on heidän mielestä hyvä ratkaisu. Ei ne pitänyt sitä ollenkaan huonona, niin me itse ja Samppa sanotte, ja ne pitää olla semmoisia, että niistä maksetaan se raha. Eli tarkoittaa nyt, että tuossa näille, jolla ei ole nyt, me tarvitaan 5. Ja esimerkiksi Jukka yhden kilpailijan kanssa, niin tässä nopeaa sanottuna, niin joutuisi 2 nimeä sinne kehittelemään. Ja sitten silloin Vammalasta varmaan joutuisi laittaa Ilpo 2 nimeä, olisi 4. Ja sitten pitäisi miettiä, että onko se tuolla Susannalla tai Sannalla joku nimi heittää sinne. Että jos tätä lähdetään, minun mielestä kannattisi lähteä oikeasti näin tätä miettimään. Tässä ei keväässä tietää mitään, nämä kisat voidaan vielä vaikka peruakin. Joo, mä nyt uskalsin sen yhden heittää tuosta Liviasta lisää ihan suorilta. Yritin äsken soittaa tuossa vielä välipuhelu, että voidaanko laittaa ne 12. En mä usko, että sekään mikään ongelma, mutta mä itse nyt en uskalla luvata kuin 1 tästä. Olisin Hannulta kysynyt, että pistetäänkö 2 lisää, niin pidän sitä aika todennäköisenä, että se on ok. Eli silloin meiltä olisi se 3. Mä saan Omniasta kyllä ainakin varmasti 1 lisää meiltä. Joo, ja eikö se ollut niin, että Samppa sanoi, että niitä nimiähän voi vaihtaa siellä vielä aika pitkällekin?
Eikö Kyllä ollut voi näin? vaihtaa. Nimiä voi vaihtaa, että nyt kuulostelee vaan niin tärkeä Sampalle, että ne on semmoisia, että jos me saadaan se 21 niin tuonne, meillä on 21-25, niin se oikeuttaa siihen että se, niin kuin, ei se kaikkea niin te laittaa, koska sitten menee yli. Mutta nimen voi vaihtaa, joo, se ei ole ongelma, ja varsinkaan nyt ei ole ongelma, kun me koulutuksen järjestäjät. Samppa on luvannut semmoisenkin, että me voidaan se, kun me aloin puhumaan tästä, että meidän se Toivo Tapio Kattainen sanoi, että järjestäkää joka tapauksessa ne semifinaalit vähän niin kuin saman tehtävän pohjalta, niin tulee kilpailukokemusta ihmisille, ketkä sinne menneekin. Mehän ei ole pakko, mutta he ehdotti näin. Ja ne meidän sitä pisteyttäkääkin, niin siinä on meille lajille niin hyötyä. Me voidaan sitten vertailla, että miten semifinaalit oli mennyt, samaa tehtävää tehty, vaikka itse pisteytettäisiin ne täysin. Ja voidaan vertailla keskenään, että sitä piti tärkeää, niin se mahdollisti sen, että me voidaan tämä oma NS-semifinaali koulukohtainen pitää vaikka toukokuun alussa, että päässään pihalle. Meidän ei tarvitse alkaa miettiä viikolla 5 sitä tuohon halliin, vaan se voi olla vaikka toukokuussa vapun jälkeisellä viikolla ja sitten nimetä se kilpailija. Mutta jos lähdetään siihen, että jokaiselta oppilaitokselta yksi, niin jotenkin tykkäisin, että mä en lähde täällä rakentamaan mitään kivitöitä enää. Että sit se on puutyö tai joku vastaava, millä mä vertaan ne opiskelijat keskenään. Että miten se jatkumo sitten menee, eikö oppilaitos saa tehdä päätöstä köhkä vai tehdään minivaleissa semit sinne taustalle kumminkin pyörimään. Eikö sinä saat oppilaitoksena päättää sen henkilön, kenen sinä lähetät sinne, niin se mutta ei tarvitse semmoista semiä järjestää, missä on se agility-rata, että on vähän pihaa ja on vähän noppaa ja on vähän puuta. Ei, toive oli heillä, että me tehtäisiin yhtenäinen tehtävä sen takia, että voidaan vertailla keskenään sitten. Mutta se, että mikä se tehtävän koko ja laajuus, niin se on taas toinen tarina. Se pitäisi yhdessä meidän ohjausryhmässä sitten miettiä. No silloin, jos me lähdetään siihen, että jokaiselta oppilaitokselta yksi, mutta silti tehdään ne varjosemit sinne taustalle, niin se on aivan sama minun näkökulmasta, että sitten vaan menee ne parhaat. Koska joka tapauksessa me nollasta lähdetään rakentamaan kaikki. Ymmärrättekö, mitä minä niin hajen takkaa ajatuksella? Että... Mä näen niin itse sen, että jos me lähdetään siitä 7 järjestäjää, jokainen tuo oman sinne, että vaikka järjestäisi semifinaalit yksinään silloin kun haluaa ja missä haluaa ja itse arvioi ne alusta loppuun, että tulee kilpailukokemusta, ne on huomattavasti paljon helpompaa, kun alkaa miettimään tuohon viikolla 5 semifinaalijärjestelyä yhtä aikaa kaikkien kanssa, lähettää postia ja arvioida tuolla menemättä. Siinä oma haasteensa kyllä on siinäkin ja sitten se, niin kuin sielläkin sanottiin Skillsissä, että ei se siis tehtävän kuvakin meillä on nyt niin suppea. Että, ei sitä kukaan pakota meitä sitä semifinaalitehtävän tekemistä. Se voi jättää vaikka pois. Mutta eikö se ollut se viikko 5 kumminkin se yksi deadline tässä hommassa? Semifinaalit pitäisi järjestää viikolla 5. Niin. Mutta jos me pidetään nämä eri tavalla, me voi järjestää ne ihan milloin me itse halutaan ja eri aikana ei tarvitse sovitella keskenään aikatauluja, eikä niiden tarvitse olla edes se valintakriteeri siihen sun kilpailuun. Se oli vaan niille, jotka Tapio ajatteli yksilön kannalta, eli ne opiskelijat, jotka haluaa kilpailukokemusta, ja nyt kun heille ei tule semifinaaleja, niin he saisivat sillä tavalla pienen kilpailukokemuksen ennen sitä finaalia. Kato, siis nyt mulla on pitkät filmit, eli siis me päätettäisiin viikolla 5, kuka pääsee vaikka minun 3 henkilöstä eteenpäin. Ja sitten ei päätetä, ei viikolla 5 päätetä mitään, jos me lähdetään tähän, ei päätetä silloin viikolla 5. Okei, kun mulla on joku viesti siis ajatuksena tai jostakin jäänyt vaan se viikko 5, että silloin pitäisi olla nimet näkyvissä, niin se tökkäsi sitten tässä hommassa. Se on siinä tapauksessa, jos me mennään tällä perinteisellä tyylillä, että me järjestetään ne semifinaalit viikolla 5, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että ne kilpailut, ne pisteet jaetaan samalla viikolla kilpailun jälkeen ja aika nopeaa, siinä oli se valitusaika, mutta se on sillä. Mutta jos me tehdään tällä tavalla, niin me voidaan nimetä ne opiskelijat vaikka, kun itse aloin ajattelemaan niin, että me voitaisiin pitää vaikka pihalla se oma kilpailu vaikka 2.5. Ja sitten ilmoitetaan se meidän kilpailija.
Ok, ja sitten jos me lähdetään talkooperiaatteella, niin jos sä näytät sitä sun listaa, niin eikö se olisi järkevintä, että kaikilla olisi tyyliin 3, ja sitten jos jollakin on 4, niin talkoohengessä tekemään semit. Et meiltä 1 ja muutamilta muilta 1 ja 2. Mutta noin tuon näköistä se oli. No niin, Ilpo täällä Saskusta vielä. Toi tuntui ihan järkevältä jutulta, mitä Ismo tuossa jutteli kuitenkin. Ja niin kuin tuossa on ollut puhetta, tässä poikkeusaikoja vietetään kaikella tavalla. Ja muutenkin on aika vaikeaa monessa oppilaitoksessa ja sitten vielä sitten näiden semien kanssa omat järjestelyt nyt, kun se menee näin, niin meillä on niin kuin 1 kilpailija sinne ilmoitettu, mutta mä sen verran tuossa aamulla juttelin, että mä saan sinne toisen opiskelijan, mutta me Saskuna lähdetään mukaan, että meiltä tulee 3. Jos se auttaa yhtään asiaa. Enempää en pysty sitten kyllä auttaa. 3 on hyvä määrä ja silloin sulla tulee 2 lisää ja siellä lupasi Jukka ja Ari vielä, että niin eiköhän me tällä nopealla logiikalla ja keskustelulla ja pitää Susanalta kysyä, että niin saataisiin kassaan se 21 henkilöä. No, eikö se nyt aika vahvasti siltä näytä, että tarvittamaan kasa? Näyttää. Me voitaisiin melkein vaan päättää jo, että jos Ilpo tosiaan ottaa siihen 2 lisää, ja niin oliko Jukalla nyt 1 vai 2 siihen lisää? 1 varma ja 1 lisää sen 1 lisäksi, eli 200 varmasti ja todennäköisesti saan sen 3. sinne vielä, mutta en kehtaa sitä nyt luvata ilman, että mä kysyn Hannulta. Joo, ja sitten Ari saisi sen 1 vielä, jos olisi 2, 2 ja 1, niin se olisi siinä. Ja sitten jos et saa sitä yhtä, niin sitten täällähän Miikka vähän jo huuteli taustalta, että voisi olla. Ja me voidaan ottaa Omnialta kanssa jelppiä. Niin Omnialla eikö ole 3? Oliko Omnialla 3 jo valmiiksi? Niin... Meillä on 3 kilpailijaa jo. Joo, niin silloin ei nappaa Livialta, niin heittäkää kommenttia, niin mä lähden kierrokselle. Kyllä sitten Sanna nousi semifinaaliin, että jos on mitenkään mahdollista, niin voitaisiin siitä keskustella, että kun se Skillsi toivoi sitä yhtenäistä tehtävää, minkälaista sinä toivoisit ja minkälaista aikataulua sille, kun nyt ei ole kiirettä, että tuleeko mitään, että se voisi olla kuitenkin sama tehtävä, mikä me itse mitataan ja pisteytetäänkin itse, ja se ei tarvitse olla oikeasti sen, niin kuin, miten sinä itse sen, sinähän valmentajana itse päätät sen kilpailijan, kun semifinaalia. Sehän on monta muutakin kuin pelkkä yksipäiväinen kilpailu, niin voitaisiko me lähteä suunnittelemaan semmoista jonkunlaista tehtävää, johon voisi tehdä omalla ajalla? Siis
Joo, siis niin kuin hallitila on meillä se probleemus, mutta siis toukokuusta eteenpäin, jos ajatus on näin, niin eihän siinä ole mitään ongelmaa, että onhan tuolla hiekkaa kenturat täynnä. Mutta onko se toukokuun alku liian? Mullahan on se puutyötehtävä ainakin valmiina, sitähän voi lähteä laajentaa, tehdä siitä vaikka isomman, että saadaan siitä vähän kattavampi yhtenäinen tehtävä. Ettei sitten ole vaikka kivitöitä siinä, että meillä on pelkästään se puutyö, jos on haasteellista tehdä se kivityö, tai että se ei onnistu ollenkaan. Siis kaikkihan onnistuu, mutta siis niin kuin haasteellista, että mikä on järkevää ajankäyttöön. Mielestäni myös tuntuu se puutyö aika, nyt ehkä tässä tilanteessa varmasti se voi olla semmoinen paras ratkaisu. Mitä jos me mennään sillä Miikan tekemällä tehtävällä ja sen saa oman aikatauluun tehdä tässä, sittenkö tekee? Niin sulla on valmis tehtävä ja saadaan yhtenäinen tehtävä ja sitten voidaan niitä vertailla sitten keskenään, että miten oli mennyt ja sitten me saadaan reenata niin paljon kuin halutaan muuten, niin se voisi olla ihan hyvä, kun Miikka on tehnyt siihen töitä jo valmiiksi ja se on otettu huomioon nämä poikkeusolot, että ei pääse. Se ajatus on nyt mitoitettu niin, että siis siinähän oli, eikö se nyt päätetäänkö me nyt niin, että meillä ei ole semejä? Näin se varmaan nyt menee. Eli siis tyynä olisi ollut siis puutyöhän olisi mennyt noin 1,5 tuntia, tunti 20 siihen ajoitettu, mutta mä voin vaikka kasvattaa sitä kokoa, laajentaa sitä, tehdä vaikka toinen pieni puutyö siellä rinnalla, ikään kuin 2 pienempää puutyötä, millä me sitten saataisiin vähän laajempi siitä, että olisi vaikka semmoinen yhteensä 3 tunnin setti se pelkkä puutyö siinä. Se voisi olla ihan hyvä, Miikka, mitä ajatellaan, että siinä olisi 2 erillistä jonkinlaista, että siinä on niin kuin piirustusten lukua kuitenkin niin kuin erillisestä, niin se voisi olla ihan hyvä ajatus. Jos mulla vaan nyt on aikaa tässä esimerkiksi tammikuussa, niin miten Tuomas, osaatko sanoa? Niin mä ehtisin sen kyllä tekemään sitten. Ja sulla on varmasti aika jouluna ja välipäivinä kaikkialla. En mä tiedä, mutta mikä vaan, kaikki käy. Voisitte sen verran Miikaa jelpata, että mikä on teidän kilpailuhuoltajien mielestä se aikataulu, milloin te haluaisitte sen tehtävän, nyt kun tuo viikko 5 jo ennen takaraja ja Miikka tulee lomalta, niin milloin riittääkö se tehtävä on tehty tammikuun loppuun mennessä ja päässään helmikuussa tekemään sitä kilpailijoiden kanssa, vai pitääkö olla aikaisemmin? Olisiko se mahdollista, että se olisi helmikuun alussa se tehtävä saatavilla ja helmikuun aikana, että se olisi niin kuin 1 kuukausi, onko se sitten helmikuu tai maaliskuu, niin sillä mutta se olisi 1 selkeä kuukausi niin kuin ajatuksena, niin sitten ei tarvitse säätää monen oppilaitoksen välillä aikatauluja. Mulle käy kaikki aikataulut, ei ole väliä. Mähän ehtisin ehkä tekemään sen kyllä sitten ensi viikollakin jo. Onko ne, jos mä pystyn olemaan Tuomas pois niistä meidän hommista, niin mä ehtisin sen siinä kyllä tekee 1 päivässä. Joo, eli sitten se olisi jo niin kuin tässä kuussa valmis. Ja sitten tammikuun alussa, milloin 4. päivä, jos aloitan tekemään, niin se on silloin 4. tai 5. päivä jo valmis. Jos ei täällä Pellaksessa tarvitse olla silloin heti 4. tai 5. päivä, niin silloin kehtisin tekemään. Mut kohtahan tämä kuulostaa jo ihan se meille, että tehtävä on tammikuun alussa valmis ja viikolla se 5 on semit ja puutyö on tehtävänä. Niin, muistetaan tässä, että meitä ei niin mikään, me voidaan itse miettiä se tehtäväntekoaikataulu kootuskunta joka itsekseen, että jos haluaa sen tehdä ja tehtävä on valmis, sen voi tehdä tammikuussa, jos haluaa sen voi tehdä helmikuussa, jos haluaa sen voi tehdä maaliskuussa. Ei sillä ole niin hirveästi merkitystä, kunhan se tehtävä meillä on ja me se oman aikataulun mukaan teetätetään jossakin. Että halutaanko, että me käytetään sitten sitä visuaalista ilmettä, jos joku haluaa, niin jossakin. Mun mielestä ei tarvitse, niin jokainen hommaa sinne, vaikka ne on ihan suoraan vertailukelpoisia, tulisi se kilpailukokemus ja
oltaisiin tehtävä tehty ja annetaan Miikalle palautetta ja katsotaan, minkälaisia tuloksia on syntynyt. Ja voisi, että me, jos haluatte, niin sen oman aikataulun puitteissa niin lähetetään ne muutamat valokuvat sovitusta paikoista ja vaikka Jussi katsoo ne läpi, mutta miten on merkitystä, sillä mun mielestä ei hirveästi enää ole tässä tilanteessa. Että se vaan pitäisi luottaa sitten, nyt kun ei tarvitse vertailla näitä keskenään, niin jokainen arvioi sen itse niin kuin haluaa, samat arvioinnit tehdään kuitenkin. Minusta tuo kuulostaa kuitenkin hyvältä, että siihen annetaan sitten pelivaraa sen tekemiseen, sitten on se sitten tammikuussa tai helmikuussa, että miten saa järjestettyä kukin lukkariensa kautta, niin se on ihan minusta hyvä ajatus. Ja Sannalta hyvä ajatus oli se mun mielestä, että sovitaan, että se on vaikka, voihan päättää, että me ollaan kaikki, jos me päätetään, että se on maaliskuun loppuun mennessä kaikki on sen tehnyt ja se tehdään semmoinen tehtävä, että se voi tehdä meidän nykyolosuhteissa talviaikana. Ja voidaan päättää niinkin, että ne kuvat lähetetään visuaalisesti, jos me halutaan, niin vaikka keskenään jonnekin Dropboxiin, mistä käydään katsomassa ja arvioimassa porukalla niitä visuaalisia ilmeitä. Tai sitten nakitetaan siihen joku Jussi, joka katsoo ne läpi. Tai sitten tehdään ne oman verkoston kautta. Eli päätetäänkö me nyt aikataulu saman tien, kun ollaan kaikki koolla? Mun mielestä kyllä, kaikki päätettäisiin nyt. Eli ensimmäinen päätös olisi se, että me lähetetään kaikki omat ja Ilpo lisää 2 ja Jukka 2 suluissa 1, eli 2 lähtötilanne. Ja sitten Ari lisää 1 ja Jukka on henkilökohtaisesti yhteydessä Miikaan, jos ei saa sitä toista mukaan. Niin me saadaan se 5 kassaan. Ja nyt mietitään tämä systeemi, että saataisiin kilpaille niin jonkunlaista toiveiden täyttymistä tässä, että tehtäisiin yhtenäinen tehtävä. Tehtävä meillä on, Miika sen tekee, mutta missä aikataulussa että kukainenkin teettää ja miten pisteytys, onko pelkästään koulutuskuntayhtymällä vai käytetäänkö yhteisesti? Mitä mieltä Sanna tässä? Ei ole oikeastaan mitään merkitystä, miten se arvioidaan. Olisiko kuitenkin, että ne olisi yhteiset, niin jos siinä on jotain, niin voi verrata kuitenkin hiukan, jos siinä on jotain. Niin. Mennään tuolla Ilpo-ajatuksella. Niin Miikalle sen verran terveisiä, että sä teet sen tehtävän, niin sun pitää ne SIS-pisteytyksetkin joudut tai saat tehdä, mitkä oli Tomaksen mielestä helppoja ja nopeita, niin että nekin on valmiit ja meillä on kaikki lomakkeet, niin lähetettäisiin jonnekin. Olisiko meillä mahdollista, että meillä olisi tämä Teamsiin lisättäisiin henkilöitä ja pistettäisiin sinne kansioon, minne ne lisätään se materiaali. Kaikki voisi sieltä itse ottaa ja sitten ollaan yhteyksissä Häkkisen Jussiin, niin lähetetään sille ne valokuvat, niin Jussi voisi katsoa vaan niistä ne pisteet sitten. Se varmaan hänelle passaa. Kysytään häneltä. Mun mielestä hyvä idea. Hyvä idea tosiaan ja ihan kiva, mun mielestä ihan järkevää, että jos me kun on tehtävä, niin tehdään siitä SISin se arviointirakenne, niin onpahan se ainakin tehty. Eihän Miikalla ollut mitään tekemistä, vai mitä se oli? Mä en ole ehtinyt sinne kirjautuakaan. Saa mennä tunnukset tuossa toisessa viikolla. Mä voin vaikka tänä illalla katsoa sitä sitten. Oletko Miikka välipäivinä töissä? No mä ajattelin, että mä olisin ottanut lomaa siihen, kun mä olin viimeis kesällä lomalla, tai kun mulla oli 3 lomapäivää vielä. Eikö puhe ollut, että mä voisin ottaa ne? Mutta... Sä voit ottaa ne. Voidaan sitten katsoa, no, mutta katsotaan, se ei kuulu tänne. Onko teillä Omnias-lomiakin? Ei. Mun poltettiin tänään just. Niin mulla ei ole, niin mä oon kyllä ihan töissä. Mutta palataan Miikka.
Onko, Joo, huomenna vaikka. Onko se liian huono aikataulu sitten, että jos me mietitään, että maaliskuun loppuun mennessä on kaikki nämä tehtävät teetättänyt ja lähettänyt Jussille arvioitavaksi ne kuvat, niin, tai Jussi tai joku, niin onko se ihan ok, että se on maaliskuun loppuun mennessä? Minusta ainakin Joensuun käy. Ja käy Sastamalaan kyllä. Milloin ne julkaistaan sitten? Onko se viikko 5, milloin ne julkaistaisiin ne tehtävät? Mun mielestä julkaisua ei tarvitse enää sillä lailla ajatella niin kuin vanhaan tyyliin, vaan heti kun Miikka saa ne valmiiksi, se lisää ne tuonne Teamsin kansioon ja pistää sinne viestin Teamsin kautta, että tehtävä on lisätty sinne. Koska mehän nyt voidaan etukäteen itse ottaa se kaikki sieltä. Oppilaanhan sitä ei kannata silleen näyttää, koska hän ei pysty reenaamaan kilpailutilannetta hyvin, jos se näkee tehtävän etukäteen. Että heti kun Miikka saa sen sinne, niin ilmoittaa, ei ole mitään painetta siitä, ja Miikkahan lupaa, se tulee, niin sovitaanko me Miikka niin, että se tehtävä on siellä tammikuun 20. päivä tai joku, mikä on hyvä päivä. Miikka saa sen. Jos mulla on vaan päivä aikaa tehdä sitä, niin se onnistuu kyllä. Mutta toiveenahan, spekseinähän oli, että 2 pienempää tehtävää tai 2 eri pienempää työtä mihin yhteensä meni sit noin 3 tuntia. Kuulostaako tämä kaikille hyvältä? Kuulostaa hyvältä. Tämä on Livian kommentti ja sitten tosiaan että kannattaa ottaa Miikan liikaa paineita, ettei tarvitse hötkyillä se aikataulun kanssa. Että jos se nyt tosiaan tulee tammikuun loppupuolella, niin mun mielestä se on ihan ok. Samat sanat. Kyllä. Miika, pistä kalenteriin 31. tammikuuta. Jos saat aikaisemmin on hyvää, niin sulla on aikaa. Meillä on sitten helmi-maaliskuun aikaa tehdä sitä tehtävää. Ja se on tehdään näin. Me luotetaan siihen, että sinut kilpailu ja sinä tiedät ja teet semmoisen, mikä teet ja me mennään sillä. Sillä on mentävä, että pitää onneta. Kyllä. Ja annetaan sulle palautetta sitten hyvässä ja huonossa, niin pystyt kehittämään toimintaa sitten sen perusteella. Joo, sitä haluankin kyllä kuulla sitten. Oliko meillä tähän muuta vielä, että me ollaan hieno kokous saatu aikaiseksi ja mun mielestä lopputulos on loistava tällä hetkellä. Tuleeko mieleen jotakin muuta? Joo, sellainen tuli mieleen, että hyvää joulua vaan sitten kaikille. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Minä onneksi olkoon finaalipaikasta. Loistava suoritus teiltä. Mahtavaa. Tämä meni hienosti. Tämä oli rankka, mutta kestetään. Joo, tämä on aika huikea tilanne, jos miettii, että me ollaan nyt kilpailemassa Kempeleessä uimahallin pihalla oikeata kunnan kanssa yhteistuumin tehtävää rakennetta tekemässä ja me ollaan kaikki 7 koulutuksen järjestäjää, niin onhan se aika huikea juttu. Olen samaa mieltä, kun ei Oulussa ole enää luntakaan silloin. Toivottavasti ei ole, mutta niin, sitten mulla tulee vielä ennen kuin oikein menee tähän loppuun, että hyvää meni, niin semmoinen kysymys vielä unohtui tuossa niin tälle Miikalle, että miten me tehdään nyt näiden materiaalien kanssa. Hommataanko me kaikki sinne finaaleihin tietystä kanavasta itse jotkut vai sulla on puutavaraa, eikö ollutkin se juttu, että tietää tarkalleen mitä se on, että tulee samanlainen tavara kaikille. Joo, siis ihan yleisintä puutavaraa, mitä nyt saa mistä tahansa K-Trailasta tai muualta, että ei ole mitään erikoista. Yleisimpiä, mitä viherrakentamisessa käytetään, puumateriaaleja ja ruuveja. Silleen, että jos kaikki pystyy hakemaan itse jostain, niin tarvitsee lähteä täältä postittamaan sitten niin kuin 120 metriä lautaa. Kyllä. Tehdään näin ja me teen sillä tavalla, että me nyt käy lisäämässä kaikki teidät Teamsiin ja sitten sinne Teamsin kanavaan pitäisi mun mielestä päässä kaikkien, kun meidät sinne kutsun, niin pystytään sitten Miikka ilmoittaa Teamsin kautta viestin vaikka, että kun tehtävä on tehty. Niin, joo, tehdään näin.
ilmoittautumasta kilpailulta sinne, niin tehdään sitten töitä ja lähdetään tälle. Ei mulla muuta, me lopetan nauhoitukset, ei tule liian tylsää tuolla Susanalle, kun se tulee kuuntelemaan tätä. Niin